kysytään. Laivalle mennään ja himokännit vedetään. Tällainen skava voitais pystyyn laittaa. Se, joka avunasti pailakisan voittaa. Heti aulassa kattelaan upeita kinkkuja. Pitkän ei kyllä enää tarvi olla sinkkuja. Laivan lipuessa pois kotisatamasta. Otetaan niitä hoikka veskun eväs kannustaa. Hiljainen alkaa tax breakin aueta. Kireä fiilis alkaa meillä jo laueta. Raimin ehkä kauniin tytöt pujahtavan diskon. Mehän voitais lähteä sinne piinaa kiskoon. Vesku alkaa esittämään hurjaa tanssia. Ja tönäisee vahingossa podaa ja ansia. Miks on muotoni? Mä miten niin? Saman tien vesku joutuu kiipeliin. Kannetaan suojaa. Ensiapupisteet hyvään huomaan. Hyvästi ansimme.